Intiassa. Te näette tätä munkaan samaan aikaan. Mä lensin eilen Sri Lankalta Delhiin ja sitten Delhistä tulin autolla Rishikeshiin, mikä on täällä Pohjois-Intiassa. Tästä menee Ganges läpi. Ja täällä mä nyt oon seuraavan kuukauden. Elämä vie paikkoihin. Ajattelinko koskaan, että tulisin yksin Intiaan, niin en ennen tätä vuotta. Tää on siis joogan synnyinkaupunki, tää Rishikesh. Täällä jooga sai alkunsa. Sen takia mä menen täällä sinne joogaopettajakouluun. Tässä on mun vessa. En tiedä mitä varten toi on. Mä en vielä tiedä, miten on sopivaa pukeutua, niin pukeudutaan mieluummin liian peittävästi. Mä naapureilta näin naisilta, että niillä oli teepaidat, niin mä oletan, että tää on ok. Mä en tiennyt, että mä tuun tänne, niin mulla ei varsinaisesti oo jotenkin sopivia vaatteita. Nää ei niinku kuulu tänne. Tää ei kuulu tänne tää luukki. Tää on nyt jotain niin muuta. Ensimmäinen asia, mitä mä syön Intiassa. Intialainen aamiainen. Kahvi. I haven't yet tasted. I think it will be amazing. Tää oli oikea päätös tulla tänne. I know it. Mä tunnen sen. Sekä tässä kahvissa että tässä teessä on siis irtokarkkipussillisen verran sokeri. Maassa maan tavalla. Okei. On tässä vähän sulateltavaa. Hyppäsin riksaan, kun oli meno sen mukana. Mä oon muuten menossa johonkin markkinoille. Mä en tiedä mihin markkinoille, mutta markkinoille mä oon menossa 50 rupean hinnalla. Antaa tuulen kuljettaa. Siis toistaiseksi kukaan ei ole huutanut mulle vielä mitään. Tai ei ole mitään sellaista epämiellyttävyyttä. Mutta on tässä paljon sulateltavaa. On tää vähän sellainen, että en mä tiedä oikein, että mihin katsoo. On niin paljon kaikkea ihmisiä yksityiskohtia, niin mä oon vähän silleen... Mä tulin vaan johonkin nyt ravintolaan. Mä yritin siis löytää ensin yhtä tiettyä ravintolaa ja mä tajusin, että tähän se kaatuu. Että jos täällä yrittää suunnitella ja mennä johonkin silleen, että mä haluan just tonne juuri tähän aikaan, niin se voi ehkä turhauttaa. Että ehkä täällä pitää vaan mennä johonkin. Ja musta tuntuu, että ehkä siinä on mulle elämänoppi Intialta jo nyt. Että aina ei voi suunnitella. Joskus pitää vaan päästää irti. Et joskus se, että sä oot suunnitellut tosi tarkkaan sun elämän, niin se on se, mikä on helpottaa. Mun mielestä siellä joogaopettajakoulussa syödään vaan vegaaniruokaa, niin mä aion syödä todellakin juustoa nyt. Varmasti se vegaaniruoka on hyvää, mutta juusto on parempaa. Jatkuva virta ihmisiä. Ihan jatkuva.
Mitä mä teen tällä ruualla? Kattokaa! Mitä mä teen tällä kaikella ruualla? Ei saakeli! Tää on vähän ongelmallinen tilanne, kun on tää kassi eikä ketään ketä kattoo ja siis tää vessa on tän kokoinen. Tämmöisissä tilanteissa toivoo, että ehkä olisi joku seuralainen, mutta muuten ihan ok. Siis mä en voi uskoa, että tää on Kanges. Hello, flower. No thank you. Hello, Sorry, no thank you. Mä tulin näin pitkään, mutta mä tajusin, että en mä pääse täältä. Eli ei muuta kuin vetee Kangeksen virtaa. Jengi sanoo, että tää on niin likasta, älä mene sit ainakaan sinne. It's okay. Okay. I'm sorry, no. Tässä on nyt ekaa kertaa sellaisia jotenkin, että lapset yrittää tosi kovin vähän niinku myydä jotain tai mitä ikinä. Ei vaan jätä rauhaa. Mutta se on myös vaan heidän todellisuus. Mutta mä ymmärrän, että väsytystaktiikka varmasti toimii moneen. Ehkä muhunkin, mutta ei kerrota sitä hänelle. Hän yritti saada mut äsken ostaa hänelle pyörän. Tää on ihan käsittämätöntä. Ihmiset käy tuossa uimassa ja se vesi oli ihana viileetä ja... En mä tiedä. Tää ei oo yhtään sitä, mitä ehkä odottaa. Kun sulla sanotaan Kanges, niin mitä sulla tulee mieleen? Koska se ei oo varmaan tää. Huomaa, että alkaa vähän väsyttää, kun mä nukuin sen verran vähän, mutta sit halusin heti silti aamulla lähteä, koska eihän sitä nyt malta. Siinä ne Pyhässä joessa, kuulkaa vaan melo. Kattokaa, tää on taidetta. Sitten se antaa lopuksi tosta vielä maistaa, että onko hyvä määrä. Tää on ehkä paras jätskisijainti. Paikallista chaita. Pakko ottaa. Tää on kertakäyttöinen tää kuppi. Kuvitelkaa. Tässä on pelkästään miehiä mukaan. Tässä on vähän hassu tunnelma. Mä en tiedä, onko tää chai jotenkin miesten juttu tai jotain, mutta tässä sitä nyt ollaan. Tää on heidän maailma ja me vaan eletään siinä. Alkaa olla vähän kuitti olo. Miksi mä en oo käynyt lepäämässä välissä? En mä oo malttanut. On vaan niin paljon nähtävää jotenkin. Ei sais ahnehtia tälleen. Mut koska tietää, että huomisen jälkeen on sit niin enemmän kiinni. Nyt mä vaan kaikki pakko kokea. Näin päättyy mun ensimmäinen päivä Intiassa. Tää ei ollut yhtään mitä mä jotenkin odotin. Siis silleen helpommalla tavalla. Intia ei ole ollut yhtään niin pelottava ja ahdistava, mitä mä ehkä etukäteen ajattelin. On tässä paljon sulateltavaa, mutta ehkä kuitenkin jotenkin asioilla on täällä sellainen oma sulavuutensa kaikessa kaauksessa, mikä on silleen mielenkiintoista nähdä. Ja tää kyllä täyttää mulla nyt sen tarpeen, kun mä halusin nähdä enemmän ja kokea olevani elossa. Tiedättekö te sen tunteen, kun sä oot jossain uudessa paikassa, sä oot vaan... Et muistaa, että on niin paljon muutakin kuin se oma pieni pää ja se oma pieni kupla. Se on mielestäni tosi tärkeää, koska se muistuttaa myös siitä, että ehkä ne meidän ongelmat ei ole lopulta niin isoja.
Huomenna joogaopettajakoulu, 3,5 viikkoa. Tullivirkailijakin eilen lentokentällä silleen vähän nauraa ja hymähti, oli näin good luck. Ja mä olin vaan okei. Moni ihminen on sanonut, että se ei ole mikään läpihuutojuttu. Ämpyilijä ihmisenä äsken sain päähäni, että mun koulu ei ole kivas kohtaa nyt kun mä näin sen silloin melua, joten googlasin toisen koulun. Katsotaan vaihdanko vielä lennosta huomenna aamulla koulua. Toivottakaa mulle onnea. Mua jännittää. Se on niin hiton ihanaa, että jännittää joku muu maailma. Oikeesti, tää jännityskin antaa mulle sellaisen olon, että on kuitenkin olemassa niin paljon isoja tunteita ja mä haluan, että niitä isoja tunteita on mun elämässä. Ja että jos mä elän semmoista elämää, missä mä koin, että mä oon mennyt pienemmäksi ja pienemmäksi, niin se ei ole hyvä suunta mulle. Se ei ole se mun suunta. Mä tykkään isoista tunteista ja mä tykkään sekaisuudestakin. Eli ehkä Intia on mulle hyvä paikka. Suurin asia, mitä mä toivon tuolta joogakoululta, on semmonen joku varmuus, että pystyisi jotenkin luottaa siihen tähän hetkeen. Jätetään tää asia sikseen. Let's talk about it another day. Toivottakaa mulle jooga-emojein onnea. Mä jännittää, ei nyt ihan sikana, mutta jonkun verran. Kiitos, että oot matkassa mukana. Mä olin jotenkin niin iloinen viime videon reaktiosta. Oikein sydämessä läikähti. Ja kommenteista erityisesti. Sitä on ollut YouTubessa ikävä. Sitä oikeet yhteisöä. Että kiitos niistä. Keep them coming, I need them. Toivottavasti sulla on ollut aivan todella ihana